Roki, onko sulla synttärit tänään? Niin. Roki on tänään 13-vuotias vanhus. Ja nyt on Rokilla tämmönen täytekakku. Maksalaatikkoja ja nakkeja ja vähän kermakastiketta päälle. Roki, ole hyvä. Ole hyvä. Roki, ole hyvä. Ole hyvä. No, tuu tänne. Tule. Se ei nyt toimi ollenkaan. Roki, tuu tänne. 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 Tule tänne. Tänne. Tänne näin. No niin. Aha. Ai sä tulet siltä puolelta. No niin. Näin. No niin, Roki. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Ole hyvä. Niin. Ole hyvä. Ole hyvä. Tossa. Siinä. No niin. Ole hyvä. Vanhuksella on huono kuulo, ei ymmärrä enää, että ole hyvä, kun ei kuule. Nyt on niin paljon syötävää, että ei kyllä varmaan muuta tarvitse tänne. No niin. Kyllä maksalaatikko on hyvä. Niin. Ja nakit vielä kaupan päällä. Vielä kupin tarkastus, ettei vaan jäänyt mitään. Oi, hyvä! Oliko hyvä? Jos vielä kannattaa kokeilisi. Niin. No niin. Oliko se siinä? Niin, me juomaan vettä. Drinkit päälle vielä.